Flair, vihaatko sinä kissa-ihmisiä? I don't really dislike them, but Alicia does. So I do too. Aiotko sinäkin taistella minua, Stair? Kyllä. En ymmärrä. Miksi? Haluan päätellä. Mistä sinä puhut? Näytä minulle uskosi teoillasi. Valmis. Odotan vain sitä päivää, jolloin ystävystytte koira-ihmisten kanssa. Cool. Me tapaamme jälleen pian. Toivon niin. Prinsessarukset, valmistautukaa tulla pidätetyksi! Oh, olisi vohveli! Panta, kuinka sinä pääsit tänne? Minun täytyy olla täällä. Minun tassuni anelevat peittää tuon mustan kesengin! Alician täytyy olla tuon oven takana. Näe. Tämähän on mahtava idea. Eikö olekin? Et ainoastaan saa kristalleja takaisin, mutta saat kostaa sille typerälle kytälle. But it's not fair. Etkö muista, mitä lupasin sinulle? Jos tuot kaikki 5 kristallia minulle, autan sinua rakentamaan maan kissa-ihmisille. Sinähän haluat pelastaa ne kissat, jotka ovat koira-ihmisten takia orpoja. Ai. Waffle! Kas, kas, kas. Kuinka voit, vohveli? Nimeni on Fool. Hauska tavata. Fool.
Olen kuullut tuon nimen ennenkin. Olet se aseitten kauppias, joka tuottaa laittomia reliikkejä. Olen otettu, että tunnette minut niin hyvin. Mutta juuri nyt olen vain nöyrä soturi, joka taistelee tulevaisuutta kissa-ihmisiä varten. Stand back, fool! I'll beat him and take the crystal! Then everything will be finished, right? Juu, tietenkin. No, jos suonette anteeksi. Alicia, lopeta tämä! Hän käyttää sinua! Shut up! I don't care! This time, I'm gonna kick your sorry butt! Alicia, nyt riittää. What do you know about me? You just don't understand. Alicia, mikä sinua vaivaa? Koira-ihmiset, kissa-ihmiset, ei sillä ole väliä. Haluan, että olisimme niin kuin ennenkin. Okei, olen päättänyt. Lähden etsimään Aliciaa. Ja tällä kertaa hoidamme asiat oikein.
Viimeinkin löysit meidät. Niin? Anna kun kysyn jotain. Hyvä on, mikä se on? Mitä ajattelet sisarestani Aliciasta? Mitä tarkoitat tuolla? Alicia kärsi menettäessään isänsä, ja hänen sydämensä on täynnä kipua. Pystytkö parantamaan hänen kipunsa? En tiedä, että voinko. Mutta voin kuunnella hänen tunteitansa. Olen hyvä kuuntelija. Eikö sinusta tunnu paremmalta kertoa jollekulle huolistasi? On paljon kivuliaampaa, kun ei ole ketään jolle puhua. Eikö niin? En tiedä, vastasiko tämä kysymykseesi. Vohveli, olet rehellinen. Hyvä on. Tule mukaasi. Ja pyydän, kuuntele häntä. Selvä, mennään takaisin portoon. Anteeksi, että huoneeni on niin pieni. Toivottavasti se ei haittaa. Ei suinkaan. Onko jokin vialla? Tämä on ensimmäinen kertani pojan huoneessa. Häh? Ai, no, minä etsin sisaresi pian. En ole kuin Alicia Blair. Tylsistytän sinua. Ei suinkaan. Minusta on mukavaa, että tyttö voi olla vähän puheinen. Haluatko, että pesen pyykkisi? Haluat pestä pyykkini? Ai, sanoinko jotain väärin? Ei, olen kiitollinen! Toivottavasti löydät sisareni, vohveli. Thank you.
Sitähän minä olen yrittänyt sanoa sinulle. Emme me vihaa kissa-ihmisiä. I guess you're right. Mitä jos tulisit mukaani? Okay. Blair, oletko kunnossa? Yeah, I'm okay. I wonder if Alicia is too. Alicia. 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 Why is everyone here? Well, Waffle found me and brought me here. Minutkin. I see. Joka tapauksessa on hyvä, että löysin teidät. Kerron teistä kuninkaalle huomenna. Waffle, are they gonna put us in jail? Älä huoli, kerron hänelle, että olette pahoillanne. Mutta joudutte korvaamaan kaiken vahingon. Okay. Alicia, mikä on? Näytät kalpealta. Alicia, sinun täytyy olla väsynyt. Mitä jos lepäisit? I think I will. Thank you. Ihan kuin joku olisi ollut täällä. Kristallit! Missä ovat kristallit? Waffle. I'm sorry. Alicia! Kuinka se meni, Alicia? I brought the crystal just as I promised. Here! Se vei tovin, mutta minun suunnitelmani on viimeinkin koossa. Don't be stupid! Waffle is getting close! You better get out of here! Miksi minä juoksisin? Tällaisella voimalla ei ole tarvetta! Ei!
Hei Alicia, nuo kristallit! Now, I'll awaken the giant from his ancient slumber! Crystals. The last one would be... Hey, that's the... That's my pendant! How did you get that? I surprised myself. The last crystal was right under my nose. Give it back! Give it back to me, you jerk! Rautajätti on taas valveilla. Onko mitään, mitä voimme tehdä? Missä sisareni on? Yritimme karata yhdessä, mutta me erkaannuimme. Alamaiseni ovat peloissaan. Eikö ole mitään, mitä voisin tehdä heidän vuokseen? Voi sentään. Rautajätin legenda olikin siis totta. Vohveli, olet ainoa, johon voimme luottaa. Poliisi Vohveli, nyt voit näyttää meille, mistä sinut on oikeasti tehty. Tulemmekohan me tuhoutumaan niin kuin esi-isämme? Poliisi Vohveli, poliisi Vohveli, meillä on viesti! Alicia, älä tee sitä! Alicia! Tuo koru. Nyt minä muistan. Kun minä ensimmäisen kerran tapasin sinut, annoin sen sinulle, piristääkseni sinua. Sinä itkit. Ja vaikka se kuuluikin äidilleni, minun täytyi antaa se sinulle.
Sinä sanoit, että olin ainoa, joka välitti kissa-ihmisistä. Vohveli? Huh? Sinun pitäisi mennä. Alicia, hän todella tarvitsee sinua juuri nyt. Huh? Voita kestää, vohveli! Saiyan! En voi antaa sinun viedä kaikkia kunniaa. Minä aiheutan harhautuksen ja sinä lennät hänen suuhunsa. Tajusitko? Selvä! Nyt sitä mennään! Alicia! Thank you.
Alicia, oletko kunnossa? Alicia! Yes. Olen iloinen, että olet kunnossa. Voi ei! Rautajätti on romahtamaisillaan! Heräs nyt, Unikeko. Tässä. Tämä on sinulle. Alicia, en minä vaadi sinulta. Ja se ei ole se, etten haluaisi sitä. Mutta minusta se kuuluu sinulle. Ha ha ha!